puhuttu, niin parella toimii kanssa. Joo. Toimii, niin. Miten sinä aloitit tämä homma? Kauanko olet tehnyt? Olen mä tätä tehnyt jo monta kymmentä vuotta. 1980. Joo. Mutta teihän mä ennen sitä. Aika, joo, oot tehnyt siis aiemmin. Oon, siis tuota 73 on alkanut tuota yhden huutokaupan pitäjän kanssa tuota huutokauppahommia järjestää, mutta sitten itse, kun mä olin vielä Meripolarilla silloin, lääketehtaalla vielä töissä. Joo, mutta silloin kuitenkin Pohjanmaalla me piettiin, mitä ei Oulussa pietty. Joo. Ja sitten me veljen kanssa ostettiin se tuolta Pohjolan huutokauppakamari. Ja sitä myöten sitten meidän kaverin kanssa perustettiin sitten semmoinen kuin huutokauppatalo Oulun Tervaparvali osakeyhtiö. Se on 80-90-luvun taite, mitä se on. Joo. Meillä oli huutokauppatalo oli tuossa, missä tarviketori on Mäkelinin kaupalla, niin meillä oli siinä se toimipiste silloin. Joo, meitä on kolme veljestä tällä alalla. Pyörinyt vanhempi ja nuorempi veli, molemmat on kuolleet. Nuorempi oli tuolla Ruotsin puolella. Vanhempi velihän oli täällä tuota Makkosen Veikon kanssa. Joo, joo. Kimpasa, eli joka toppinsa. Joo, veli oli sen kanssa. Olikohan se joku 25 vuotta, mitä hän joo. Joo. Sillä oli siellä Limingatulisakin oli siinä. Niin, Valiollahan se oli. Joo, siellä Valion tilossa oli. Joo, siellähän se aloitti. Kyllä. Ja Makkonen on lopettanut, mistä se oli Toppilassa taisi olla lopun. Joo, se osti sen tuota autoliikkeen kiinteistön. Ja siinähän se piti sitä liikettä. Ja se poikahan yritti pitää, mutta eihän sitten tullut mitään. Joo. Niin tuota, mä en tiedä, että missä Veikko nyt asustelee, mutta sillä on kuitenkin siellä Espanjassa se joku asunto, se enimmäkseen siellä. Joo, sehän omistaa kuitenkin sen kiinteistö vielä, että se on nyt vuokralaisia. Joo, Veikko oli se. Minä olin kans siinä tuota, alkuvaiheessa mukana, mutta tuota, kyllä mulla Veikon kanssa meni sukset ristiin. Joo, joo. No, en mä ymmärtänyt sitä ollenkaan. Kaikki tää sun, niin voisiko sanoa, että rakkaudesta kauniisiin esineisiin? No sehän on sillä lailla, että kun keräilyhän on alkanut aikanaan itse ja tuota, olin autokuskina semmoiselle gründerille, joka torialuetta alettiin suunniteltiin, Jaatisen pariskuntaan suunnittelin hirveästi sinne niitä. Niitä alettiin tyhjentelemään, mutta vinteissähän oli kaikki aarteet sitten, kun sota oli ihan hiljattain loppunut, niin aarteet oli vielä vinteissä. Ilmahälytykset tuli, niin ovethan jäi auki, ei silloin suljettu ovea sillä lailla, niin kuin tänä päivänä on monikertaiset lukot. Sieltä löytyi sitten niitä aarteita ja siinä oli vielä sitten semmoinen juttu, että hänen vaimohan oli sitten minun alasena tuolla lääketehtaalla, eli meillä oli sillä erikoinen suhde. Sitten heidän tyttöhän oli tuota näissä huutokauppahommissa kirjurina aluksi. Olikin tuolla poliisilaitoksen sihteeritä silloin. Joo. Muistaakseni Rauhalan Erkin tuolta sihteeri olisi. Erkkihän on ystäväni. Joo. Hän on nyt poikki. No niin. Kaupungin virkamies, joka tämän lupauksen teki. Ja sillä kun minäkin tuon kauppahallin vanhojen myyjä omistaja kunnan sukuakin olen. Että siellä tämä lihapuoli. Mutta sehän lähtee sieltä Rantsilasta, niin kuin varmaan tiedät, että kyllä ne on sieltä. Ja minähän olen äidin ja isän puolelta sieltä, sieltä olemassa. Niin tuota, tässä on tuota historiaa.
rauhaehtoihin sisälty, että natsitunnusta ei käytetä, mutta tämähän ei ole natsitunnus. Joo, se on se aurinkokin. Niin, se on uskonnollinen tunnus. Joo. Tämä on niin hauska, hauska juttu. Mä sen sain silloin aikanaan. Kaveri, joka oli oikeasti pojan jäämistön kautta haltuun. Joo. Hyryllä ja siinä on tuo Antti Hyry, joka oli viimeinen johtaja. Tässä on sitten Valte Hyry, hänen isänsä ja äitinsä ja nämä kaikki kalusteet on meillä ja niin edelleen. Ja tuossahan tuo taulukin on ja malleja. Kangasmalleja, mitä siellä tehtiin. Ja tässä on sitten lammastaloudesta ja sivulla 7 löytyy täältä tieto tarkalleen siitä, mikä oli se Pikisaaren historia. Ja täällä on sitten näitä teollisuusjohtajia Aldehyrystä ja tässä on se alkuperäinen tuo Marjolan tuo alkuperäinen työ ja sitten on taas yksi kunniakirja ja niin edelleen. Eli, ja sitten tuossa tuo veistos tuolla ylhäällä. Sä oot tehnyt kulttuurihistoriallisesti tärkeää työtä. On ja sitten tosiaankin se maailma siitä. Tuli isältäkin, ei se voi jää. Joo, se on. Joo, mä katsoin. Meillä on tämmösiä. Näytä ikkunassa se Lampolasta se kuva. Taulu siitä Lampolasta. Ja joo. Sitten siinä on esimerkiksi Toppilan Mallasvoiman perustajan tekemä taulu. Joo. Sieltä vanhasta Toppilan satavasta. Ja tämä on hyvä oivallus. Ja sitten ympäristöhistoria esimerkiksi. Haminaa esimerkiksi. Tuossa Aaron jäsen. Tämä on Liekon Sahovan louvan kaappi. Niin, Sahovan louvan. Meillä on Liekon kalusteita, kun se sijaisäiti on täällä oululainen meidän ystävä. Tuolla on jopa Liekon viimeinen. Liekon pöytä. Joo. Siis tämän ääressä hän viimeisiä niitä kannanottoja antoi. Joo. Se oli hyvä, kun se sinne sieltä soitti, kun se oli se. Siis se ääni oli minulle, siis kenenkään muun ääni ei ole ollut niin vaikuttava mulle kuin Liekon. Ja. Siis se oli siis, vaikka se asia ei kiinnostanut yhtään, niin sen äänen vuoksi piti Lieko kuunnella. Se oli äkäinen emäntä kyllä, että se. Se oli ihan huippu. Tämä oli tosiaan, tässä on taulu vähän edessä, siellä on molemmita romuja alla. Joo, ja meillä on Liekon kaappeja ja sijaisäiti. Niin sijaisäitiltä, joo. Niin. Halusi myyä. Se on meidän asiakkaita osti meiltä ja sitten halusi tietenkin myyä meille. Ja sillä lailla, mulla on toinen semmoinen persoona, jonka kanssa nyt muutama päivä sitten oltiin hyvinkin aktiivisten yhteydessä, on Helena Petäistö. Joo. Eli me ollaan tosiaan ystäviä viimeisen päälle. Joo, joo. Kaksi toimittajia, joita minä arvostan, eli kaiken on Helena ja Lieko. Ja Liekohan oli sillä lailla, se oli Punikin tyttö. Ja Punikin isähän jopa telotti valkoisia, että sillä lailla. Ja hän joutui muuttamaan sitten sinne Prahaan ja muuttikin nimensä, avioitui Sahovalovan kanssa, mutta muutti sitten nimensäkin. Ja tosiaan mä ikuisesti muistan sen äänen. Joo. Niin aivan uskomaton. Joo. Se on vähän niin kuin Jampan laulu ääni, että sitä ei unohda millään. Joo. Arvostamaan ja Hilka on ollut multaankin panemassa. Se julkisuus se tärkein. Mullehan se ei ole ollut millään tavalla ykkösasia, mutta koko ajanhan mua sillä lailla pommitetta, että miksi ei tehdä vaikka kirjaa mun elämäntyöstä.